Mä voin ottaa sen niitä villakkoja. Lehmäjälle! Lehmä ja lampaat tuntuvat! Käyntikuntoinen peli. Joo. Tämä on hyvä peli. Thank you.
remontin välittiä. Ei, varmasti. Thank you.
VT-kollega niin Aleksander Mensiko voinut aloittaa onnittelusteensa 180 vuotta sitten. Suomen Kostinperkausjohtokunta perustettui jo vuonna 1816. Virasto keskittyi nimensä mukaan johtamaan Järvenlapin ja Kostinperkaustöitä, mutta se loi samalla pohjan tie- ja vesirakennusalan valtiollisuudelle. Jokia perattiin veneliikenteen helpottamiseksi. Ensimmäisiin töihin kuuluvat myös tulvien tuhojen torjuminen ja uusien viljelyalojen valtaaminen. Nykyisin tuo sama virasto toimii yhä, tosi hieman laajemmalla väyläpohjalla ja kantaa nimeä Liikennevirasto. Aikalaiset muistelevat Ilmarista ja sen matkantekoa seuraavalla tavalla. Loiskuttaen ja kolisten Ilmarinen irtaantuu lastauspaikan laivasillasta. Ähkyen ja puhkuen neljää suurta lotiaa perässään hinaten, se hitaasti häipyy pohjoiseen saaristoon. Tulisuihku nousee ilmaan sen korkeasta ja kapeasta savupiipusta. Siipirattaat jyskivät ja koko heikkotekoinen alus tärisee kaikissa liitoksissa. Ensimmäinen Saimaan kanava avattiin jo vuonna 1856. Sotien takia meidän virastomme on rakennuttanut Saimaan kanava jo 3 kertaa. Jo alussa Saimaan kanavalla oli kansainvälinen menestys ja mielestäni siitä on erittäin hyvä esimerkki Sulkavalla rakennettu purjealus Lohikos, joka jo vuonna 1859 purjehti aina Rio de Janeiroon asti Kahvilastia hakemaan. Arvoisa juhlaväki, kääntäkää nyt katseenne myös päivän toiseen juhlakohteeseen, eli satamassa höyryävään Liikenneviraston omistaman museoalukseen. Tässä ylväänä seisoo 120-vuotias SS Saimaa, jonka tarinaa ja historia haluat teille hyvin palaista. SS Saimaa on säilynyt päivin asti miesi alkuperäisestä aluksesta. Ainoastaan sen väri on muuttunut mustasta valkoiseksi. Alkuperäinen höyrykone kehittäili 10 tonnin massavalkuun. Polttopuita höyryn kehittämiseen kuluu noin 6 kilometriä tunnissa. Siis varsin ekologinen, mutta ei ihan ekonominen kulttuuri. Alus säilytetään jatkossakin liikenteessä. Tätä päätöstä myös museovirasto tukee. Näin Saimaa pysyy hyväkuntoisena ja hoidettuna. Museoalus Saimaa juhlii siis nyt kansanne 120-vuotis syntymäpäivää, joka itse asiassa oli jo toukokuun 18. päivä. Palataan asiaan taas vaikka 20 vuotta. Kiitos.